Palantir. Tervetuloa UFO-juttui-kanavalle. Tänään meillä on edessämme mysteeri, joka ei tullut avaruudesta. Se ei piileskele aavikon kätköissä tai ikivanhoissa raunioissa. Tämä mysteeri on piilossa liiankin lähellä kännyköissämme, tietokoneissamme ja jokapäiväisessä elämässämme. Puhumme digitaalisesta haamusta, yrityksestä, jota useimmat eivät ole kuulleet, mutta todennäköisesti se tuntee sinut. Sen nimi on Palantir. Turning to government, we continue to advance our mission of becoming the U.S. government's central operating system as we extend our footprint across defense, healthcare and civilian agencies. Palantir-nimi voi olla jollekin tuttu J.R.R. Tolkienin fantasiamaailmasta. Palantir oli näkevä kivi, jonka avulla katsojat saattoi nähdä, mitä kaukana tapahtui, ja jopa ennustaa tulevaa. Onko nimenvalinta pelkkä sattuma, vai vihjaako yhtiön nimi sen todellista luonnetta ja agendaa? Tänään me selvitämme, kuinka tämä salaperäinen yritys on saanut jalansijan Yhdysvaltain hallinnossa, Wall Streetillä ja jopa kansainvälisillä taistelukentillä. Me esitämme sinulle todisteet ja annamme sinun päättää, onko tämä vain teknologian kehitystä vai onko Palantir todellinen heijastus tulevaisuuden dystooppisesta hallintamallista. Niin sanottu varjohallitus, joka ohjaa maailmaa kulissien takana. Heti kättelyssä voidaan todeta, että Palantirilla on synkkä ja kiehtova alkuperä. Se syntyi 11. syyskuuta 2001 iskujen jälkeen, kun Yhdysvaltain tiedusteluyhteisö oli epätoivoinen löytääkseen uusia keinoja taistella terrorismia vastaan. Yksi sen perustajista oli teknologiavisionääri Peter Thiel, mutta sen todellinen tutkija oli CIA:n oma riskisijoitusyhtiö In-Q-Tel. Tämä ei ole tarina startup-yrityksestä, joka kehitti tuotteen ja myi sen hallitukselle. Tämä on tarina yhtiöstä, joka luotiin tiedusteluyhteistyön tarpeisiin alusta alkaen. Vaikka Palantir kamppaili kannattavuuden kanssa lähes 2 vuosikymmentä, se on viime vuosina noussut pörssissä räjähdysmäisesti. Yhtiö, jonka monet tiesivät vain nimeltä, on nyt yli 300 miljardin dollarin arvoinen. Tämä äkillinen nousu on suoraan sidoksissa valtaviin salaisiin hallitussopimuksiin, jotka ovat muuttaneet sen taloudellisen aseman yhdessä yössä. Palantir is very pro-Doge. I'm pro-Doge. I believe it's going to be great for America and I'm supportive of it. Palantir on kuin monikielinen tulkki, joka kääntää elämässämme pirstaleet yhdeksi yhtenäiseksi tarinaksi. Sen teknologia ei ainoastaan kerää tietoja, vaan se yhdistelee niitä luoden käyttäytymisprofiileja, ennustamaan, mitä me yksilöinä todennäköisesti teemme seuraavaksi. He kutsuvat tätä ennustavaksi hallinnoksi. Kuvittele hetki, sinun ostoksesi ruokakaupassa puhelusi ystävällesi haku, jonka teit salaa Googlesta tai edes lenkkireittisi muutos. Jokainen näistä pienistä tiedoista on Palantirille merkityksellinen, ne merkitsevät poikkeamia, jotka lähetetään suoraan hallitusten koelautoihin. Tämä ei ole enää valvontaa. Tämä on järjestelmä ennustamaan tulevaa, yritys tulkita ihmisten intuitioita ja toiminnan ohjausta. Ja kaikki tämä valvovan tahon eduksi. Americans are the most loving, God-fearing, fair, least discriminatory people on the planet. And they want to know that if you're waking up and thinking about harming American citizens, or if American citizens are taken hostage and kept in dungeons, or if you're a foreign power sending fentanyl to poison our people, something really bad is going to happen to you and your friends and your cousins and your bank account and your mistress and whoever was involved. Palantir ei toimi vain sopimusten sitoneiden valtioiden sisäisen valvonnan alla. Se ulottuu myös sen palveluita ostavien yritysten tietoliikenteen valvontaan. Tulevaisuudessa mahdollisesti myös sinun työpaikkaan. Esimerkiksi finanssijätti J.P. Morgan käytti Palantirin teknologiaa vakoilemaan omia työntekijöitä. Sähköpostit, puhelut, jopa kulunvalvonnan merkinnät ovilla. Kaikki oli tarkkailun alla, ilman työntekijöiden lupaa.
ei ollut mitään yksityistä. Tämä tapaus osoittaa Palantirin teknologian todellisen pelottavan potentiaalin. Se, mikä voi olla valtion työkalu terrorismin torjuntaan, voi olla yrityksenä työkalu valvoa työntekijöitä. Built this kill chain, the digital kill chain. How do you defend your country and kill your enemies? Our product is used on occasion to kill people. Ja tämä on vasta jäävuoren huippu. Olemme saaneet käsiimme tietoa, joka paljastaa Palantirin salaisen testialueen. Se ei ollut koehuone, vaan kokonainen amerikkalainen kaupunki. Vuonna 2012 Palantir käynnisti salaisen yhteistyön New Orleansin poliisin kanssa. Yhtiö antoi poliisille järjestelmänsä ilmaiseksi. Julkista keskustelua tai lupaa tälle ei kysytty. Järjestelmä analysoi rikoshistoriaa, sosiaalisen median tietoja ja muita tietokantoja luodakseen listan ihmisistä, joiden se ennusti olevan suurimmassa riskissä joutua rikoksen uhriksi tai syyllistyä rikokseen. He testasivat ennustavaa valvontaa kokonaisella kaupungilla ilman, että asukkaat tiesivät siitä mitään. Palantirin lonkerot eivät rajoitu vain Yhdysvaltoihin. Brexitin jälkeen, kun Britannia päästi irti Euroopan unionin tiukoista tietosuoja-asetuksista, Palantir, kas kummaa, alkoi ottamaan sijaa valtion tietoverkon hallinnasta. Toukokuussa 2023 yhtiö sai massiivisen sopimuksen luoda data-alustan Britannian kansalliselle terveydenhuoltojärjestelmälle, NHSille. Tämä tarkoittaa, että kansalaisten herkät terveystiedot ovat nyt Palantirin käsissä, mikä on herättänyt voimakasta vastustusta lääkäriliitoissa ja kansalaisjärjestöissä. He pelkäävät, että tiedot joutuvat vääriin käsiin. Poliittinen päätös, joka avasi oven tälle sopimukselle, ei ollut sattumaa. Se on osa laajempaa kuviota, jossa entiset poliitikot siirtyvät suoraan yritysmaailman johtoon. Tämä on tutkijan näkökulmasta klassinen pyöryovi-ilmiö. Esimerkiksi Yhdysvaltain edustajien huoneen entinen jäsen Mike Gallagher, joka toimi merkittävässä roolissa puolustuskomiteassa, on nyt Palantirin puolustusliiketoiminnan johtaja. How'd you go from the Marines, Congress, and then Palantir? Pro-American military, and where I could look myself in the mirror and be like, yes, what I'm doing every day is helping America scare the holy out of America's adversaries. Hänen oman myöntämänsä mukaan hän käyttää uutta asemaansa hyödyntääkseen niitä verkostoja, jotka hän rakensi poliittisen uransa aikana. Tämä on konkreettinen todiste siitä, kuinka valta vaihtaa omistajaa valtiolta yritykselle. Mutta Palantirin rooli ei rajoitu vain politiikan ja talouden kulisseihin. Se on nyt aktiivinen toimija globaaleilla taistelukentillä. Uutiset vahvistavat, että Palantirilla on strateginen yhteistyö Israelin kanssa. Palantirin toimitusjohtaja on itse sanonut, että yhtiön järjestelmiä käytetään myös Ukrainassa aseiden kohdentamiseen. Nämä konfliktit toimivat laboratorioina Palantirin teknologialle. Palantirin toimitusjohtaja Alex Karp on itse todennut, että on asioita, joita voisimme tehdä taistelukentällä, joita emme voisi tehdä kotimaassa. I had all sorts of fantasies of using drone-enabled technology to exact revenge, especially targeted in violation of all norms. Tämä lausahdus jättää kylmät väreet. Ja tämä tarina saa vieläkin pelottavamman käänteen. Palantir on aloittanut yhteistyön Anduril-nimisen yrityksen kanssa. Jos Palantir on sodan aivot, niin Anduril on sen silmät ja kädet, tekoälyllä ohjattuja droneja ja valvontajärjestelmiä. Yhdessä ne luovat täysin autonomisen sodankäyntijärjestelmän. Anduril Industries-yrityksen nimessä on myös erikoinen yhteys Taru Sormustenherrasta tarinaan. Nimittäin Anduril oli Aragornin miekan nimi. Yhteistyö ja yhteys voi olla tietysti sattumaa, mutta onko? Tällä hetkellä Palantirin lonkerot ovat levinneet laajalle. Sopimuksia on Yhdysvaltojen, Britannian, Israelin, Ukrainan ja EU-maista Saksan ja Ranskan kanssa. Vaikkakin ei niin vapaasti suuressa mittakaavassa. You may not know it, but almost every European country in some form or another uses our CT product, counterterrorism product. We always have to sign these contracts. We can't talk in Europe about who uses our product, which is slightly annoying because I'm constantly getting yelled at by people who are protected in our product. Se on aktiivinen globaaleilla taistelukentillä ja sen järjestelmiä käytetään EUn sisällä isoissa pankeissa rahanpesun vastaisessa työssä. There's two revolutions happening. One is transparency and one is AI. Okay, so
Why is it that we do not know where every penny of our money goes? Kuulit oikein. Palantirin lonkerot ovat ulottuneet myös Euroopan unionin sydämeen. Vaikka tiukka EUn tietosuojain lainsäädäntö GDPR onkin toiminut muurina, Palantir on onnistunut tunkeutumaan sen läpi. Esimerkiksi Saksassa osavaltioiden poliisivoimat ovat ottaneet käyttöön Palantirin ohjelmistoja tarkoituksena torjua rikollisuutta ja yhdistellä tietoja tehokkaammin. Mutta tämä on herättänyt suuren keskustelun. Kansalaisjärjestöt ja oikeusoppineet ovat nostaneet lukuisia oikeusjuttuja väittäen, että Palantirin toiminta on ristiriidassa yksityisyyden ja perustuslaillisten oikeuksien kanssa. I'm just interested in how you get to a world willing to submit to permanent authoritarian rule. Well, but again, Ranskassa taas Pariisin terrori-iskujen jälkeen marraskuussa 2015 maan tiedustelupalvelu syvensi yhteistyötään Palantirin kanssa. Maan sisäinen turvallisuus otettiin osittain yhtiön alaisuuteen, mikä on herättänyt huolia kansallisesta riippuvuudesta yhdysvaltalaisesta teknologiasta. Näiden kahden esimerkin perusteella on selvää, että Palantir käyttää hyväkseen poliittisia kriisejä ja turvallisuusuhkia saadakseen jalansijaa. Se ei ole kiinnostunut vain Amerikasta tai Britanniasta, vaan se pyrkii pääsemään kaikkiin kansakuntiin. Toistaiseksi Pohjoismaat ja monet muut EU-maat, kuten Suomi, ovat onnistuneet pitämään Palantirin loitolla. Heidän tietosuojasäädöksensä ovat vielä toistaiseksi liian tiukat, mutta kysymys on, kuinka kauan? Minkä kriisi tai uhka voi tulevaisuudessa saada päätöksentekijät avaamaan ovet tälle digitaaliselle haamulle? No! God, please, no! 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 Mr. Teal, do you have any comments about Palantir's surveillance of the American people, sir? Or any of your connections to Jeffrey Epstein? I think people are rather concerned. Nyt palataan lähtöpisteeseen. Meidän omiin koteihimme, omiin laitteisiimme ja omiin päätöksiimme. Palantirin nousu on pelottava, mutta sen kynnet eivät ole kantautunut vielä kaikkialle. Silti jokainen kerta, kun hyväksymme käyttöehdot lukematta niitä. Jokainen kerta, kun käytämme kanta-asiakaskorttia alennuksen toivossa. Jokainen kerta, kun annamme sovelluksen seurata sijaintia. Allekirjoitamme sopimuksen, missä luovumme omasta osasta vapauttamme vapaudesta yksityisyyteen. In the end, the rights you give up will be used against you. Mikä on Palantirin pidemmän tähtäimen tavoite? Onko siitä mahdollista päästä eroon? Jos sille avaa oven valtion sisäisiin datahallintaverkkoihin, olisiko valvonnan mahdollisuudelle enää mitään rajaa? Mitä tarkoittaisi ennustava hallinto, jonka päämääränä olisi ohjata yhteiskuntaa niin, ettei epämiellyttäviä poikkeamia tapahtuisi kansalaisten keskuudessa ja niin, ettei kukaan tietäisi ennen kuin olisi intervitin paikka? UFO-juttui-kanavalla olemme omistautunut valottamaan salaisuuksia, olivat ne sitten avaruudesta tai täältä maan päältä. Totuus on siellä jossain, tällä kertaa lähempänä kuin olisi voinut arvata. Kiitos, että olit mukana. Muista, että tieto on valtaa ja tieto on suojasi. Kiitos paljon, kun katsoit tämän jakson. Kiitos. Aika pelottavia juttuja. Palantir on mainittu myös ihan hiljattain Nvidian tiedotustilaisuudessa, että tekevät kuulemma supertekoälyä. Kyllä, Nvidia tekee maailmanluokan prosessoreita tekoälyjä varten ja he myös ilmoittivat Nvidia yhdessä, että ne tekee Suomen kanssa yhteistyötä. Eli massa 6G-moduuleja. Nokian kanssa. For national security reasons, for economic reasons, our industry should be built on American technology, and for the very first time we can do that. We have a brand new product line that takes advantage of computing, accelerated computing and AI, and we have a great partner to help us do it with, Nokia. Kyllä. Että alkaako tulemaan toteen meidän ennusteet tuossa UFO-konferenssiin videota tehdessä. Kyllä, se näyttää nyt pahasti siltä, että me olemme niitä lampaita, joilla testataan ensin nämä asiat. Joo, siellä olemme ensimmäisten joukossa Japanin ja Etelä-Korean kanssa. Kyllä, mutta hei, onks tää ihan UFO-juttu? Vai onks näissä jotain todenperää? Nähdään seuraavalla videolla. Meillä riittää videoita äänitteiden päällä. Täällä olis edellä tai poikkeavaa tekeillä. UFO-juttui. Kiltti kansalainen, sitä ne haluis. Et tää ois edelleen niin